Me ollaan nyt täällä Evolla Metsähallituksen mailla pitämässä partiolaisten suurleiriä, pääkaupunkiseudun partiolaisten suurleiriä. Meillä on täällä noin 5500 partiolaista noin viikon verran. Heille ollaan tehty täysinfra, vedet, sähköt, saunat, keittiöt, kaikki mitä normaalissa elämisessä tarvii. No meillä on ollut aina haasteena mitata vähän, että miten vettä, sähköä ja internettiä kulutetaan leirialueella. Innofactor on siinä auttanut meitä IoT-järjestelmän myötä, eli he auttaa meitä keräämään sitä dataa erilaisista mittareista täältä ympäri leirialueella. Meillä on Azure käytössä Innofactorin kautta ja sieltä sitten erilaisia raportointinäkymiä, esimerkiksi saunojen lämpötilat, vedenkulutusdataa, niitä pystytään katsomaan. Samoin sitten käymälöiden täyttösasteet, että onko jotain käymälöitä täyttymässä, tarvitseeko tehdä jotain korjaavia toimenpiteitä. Raportit meillä kehitetään Power BI:llä ja siihen sitten päälle tulee visualisoinnit, mitkä on sitten tavalliselle käyttäjälle helppoja ymmärtää. Innofactorin kanssa hommat on sujunut varsin mukavasti. Erityisen hyvä on ollut yhteydenpito tekemisen aikana. Käytännössä jatkuvasti ollaan nähty, mitä Innofactorin päässä ollaan tekemässä. Jatkuvasti ollaan saatu kommentteja, kehitysideoita ja myös aktiivisia kysymyksiä on tullut, että miten aiotte toteuttaa ja miten toteutatte. Eli yhteistyö on sekä ruokkinut meidän omaa tekemistä, mutta myös varmistanut sen, että ollaan saatu sitä, mitä meidän tarpeet vaatii. Partiolaisilla on pokkaa pelastaa maailma ja siihen on tosi tärkeää tietää, että minkälainen hiilijalanjälki meiltä jää tänne leirialueelle. Meidän nuorimmat sudenpennut ja seikkailijat myöhemmin saavat realisoitua, että minkälainen tapahtuma tämä on kulutuksen ja ympäristön kannalta.